vaan kaikille. Multa on toivottu muutamiakin kertoja tässä viimeisen parin vuoden aikana videopostausta. Ja aikaisemmin en ole todellakaan rohjennut tällaisia videoita tekemään. Hyvä, että olen uskaltanut itsestäni laittaa muutaman kasvokuvan blogiin. Mutta elämä on muutoksia ja kehittymistä varten. Ja mä oon päättänyt, että mä haluan ulos mun omalta mukavuusalueelta ja siksi nyt teen teille tällaisen videon ja katsotaan mitä tästä tulee. Ja tosiaan mä olen siis Miia. Mä olen 30-vuotias äiti-ihminen ja koira on tuolla, makaa kuin lahna. Sillä on ihan tassut taivasta kohti. Se siellä nautiskelee vapaasta viikonlopusta. Tyttö tosiaan on viikonloppureissussa, eli mulla on ihan tämmönen vapaa iltakin tänään. Mitään suunnitelmia ei ole, enkä niitä ajatellut tehdäkään. Et ihan kotona varmasti niin kun vietän illan ja himmailen täällä ja ideoin ehkä uusia sisustusjuttuja, mikä on aina ihanaa. Ja sitten saatan ehkä katsoa jonkun elokuvan. En hirveästi viihdy enää nykyisin tuolla maailmalla, ravintolaelämässä ja illanvietoissa, että nuorempana sitten olen kyllä senkin edestä kerennyt siellä aikaani viettämään, että nyt minusta on kuoriutunut tämmöinen paljon rauhallisempi persoona. Ja olen aikamoinen kotihiirulainen, että tykkään viettää tosiaan niin vapaa-hetket ja illat ja viikonloputkin useimmiten ihan kotosalla. Jonkun leffan ehkä katson illalla. Viime yönä näin unta Robert Pattinsonista, joten saatan ehkä katsoa jonkun hänen elokuvan. Cosmopolis olisi sellainen, minkä haluaisin katsella. Se voisi ehkä olla tämän illan ohjelmassa. Ja ei mulla oikeastaan ole mitään. Hei, nyt mä muistan. Kuule, ihan postausta varten otin tämän laatikonkin tähän. Katsokaapas tätä. Ahaha, olen iloinen. Ihana. Tästä tulossa siis juttua ehkä viikonlopun aikana, mutta viimeistään maanantaina saa nähdä, miten meikäläinen saa porattua parit reijät ja viriteltyä tämän Lillagungan ihanan keinun kuule tuonne meidän kattoon. Yritän saada sen tehtyä viimeistään sunnuntaina. Ihan vaan, että sitten kun tyttö tulee kotiin, niin olisi keinu oottamassa valmiina yllätyksenä. Mutta hei, tänään perjantai. Minä rentoudun täällä kotona, nautiskelen omasta ajasta ja koiran seurasta, joka tuossa juuri vaihtoikin maisemaa haukotellen. Ja ihanaa viikonloppua kaikille ja menikö karva kurkkuun? Ja ihanaa viikonloppua tosiaan kaikille. Kiitoksia, kun olette jaksanut mun mukana tässä bloggaamisen parissa. Ja kiitos kaikista kommenteista, mitä olette mulle jättänyt. Ja huomenna taas uusi päivä ja uudet postaukset. Moi!